Mikä tää nyt on, hä? Aprillia, se sillia, että... Joo. Palaillaan! Mitä? Mitä sitten? Onni! Herra jestas! Ei voi sitä enää. Mä tuun teille. No joo, leivon kyllä. Joo, mä tuun teille. Joo, mä tuun. A few inches later. Mitä leivotaan tänään? Leivotaan mukkapullia. Joo! No elikkä ihan alkuun, ekana, meidän täytyy pistää 4 kananmunaa tonne noin. Ja sitten 2,5 desiä sokeria. Sitten meidän täytyy vaattaa ne sekas. Sokerit oli ihan lopussa, niin laitetaan nyt viimeksi mitä täältä tulee. Noin. Oletko valmiin? Joo. Joo, kädellä. Joo. Päivä. Hyi. Tehän mun vaikka se munaa niin, että eihän käsi väsii. Vein sujuu. Okei. Se ois sitten moi moi! Tänään me pudotetaan tää voi tänne kulhoon. Ja sit pistetään tämä kulho mikroon. Nyt kun testaat sormella, että onko kuumaa? Onko kuuma? Eli se on ihan tarpeeksi kylmää. 3 desiä kakaojauhoa. 4 desiä vehnäjauhoa. 1, 2, 4 ja 5. Siinä on jauhoja, ole hyvä. Siitä vaan napsimaan, nam nam. 1, 2. Ja sitten vaan sujautetaan, sä voit pistää sinne sitä. Oi. Nice. Sitten pistää namskista pamskista. Mestarin leipureita ollaan! Titrata. Sillä kun tälläkin voi. Aa niin totta. Tiedättekö mitä näille lopuille tehdään? Mä syön. Henkka sinä! Niin siis se syö. Tää on kommunistinen leipopuo. Täällä jaetaan kaikki. Pistetään 3 osaa ja sitten syö. Tiedättekö on sellainen peli? Niin se pitää saada se pallo sillä sinne keskelle. Sitä pitää tällä käännellä ja väännellä. Niin tää on nyt vaan niinku silleen mokkapullaversio. Avaraluonto. Taikinoiden syöjä. Nyt se lähtee karttuun. Suok, ota sitä. No niin, eli nytte ASMR-kukkaus. Pidetään voi. Siinä varmaan sopivasti. No niin. 1 desi, 2 desi, 3 desi. Oilio. Ei. Ei siis ei ole mukaan. Teekö sitten tehdä vielä näin, jos heitetään nää viimeiset tänne näin. No niin, kato nyt sitten vaan sekoitetaan silleen, että se näyttää hyvälle. Tarvitaan vielä 1 ainesosa. Tuo on vaniljasokeri. Sitä tarvitaan 2 teelusikallista. No niin, siinä se. Sitten vaan täytyy pikkusen sekoitella, että se näyttää hyvälle. Tiesitkö sä, että tää on mokkapala? Ei, mokkapulla. Mokkapulla siis, niin. Siinä on meidän mokkapulla. Oi, että kun näyttää hyvälle. Ja se ei ole ollenkaan semmonen paksu. Tää on semmonen niinku slim. Tää on semmonen slim edition. Slim. Niin. Niin, se on mokkapulla. Se ei oo yhtä fat. Se ei oo yhtä tick, se ei oo yhtä fat. Se on slim. No niin, takaisin keittiöön. Nyt lorotellaan vähän tätä kuorotetta tähän näin, joten tää sitten tästä tulee kunnon mokkapalaa. Oh yeah! Mokkebullion. Nopeesta nyt tää otan jäähtyy. Tää siis kovehtuu, koska tää kuoreto on vähän tämmöstä, että tällä ei kestä hirveen pitkään, että tää kovehtuu. Tää on vähän tämmöstä vähän jännellästä matskua täältä. Pitää nopeesti sitten sekoilla tänne näin. Tässä kommunistinen keitti. Ai niin joo se. Niin. No hei, no se. Sitten. Hei. Mä oon tehnyt vettä suuntaan. Sä haluat laittaa näitä? Joo. Oliko näitä pitää laittaa? Ihan sama, vaikka pitää kaikki. Nyt tulee kova. On. Mä
Näyttääkö hyvältä? Näyttää. Se on ainakin vähän värikäs sitten. Wow. Tästä tulee hyvä. No niin, että tästä nyt ei tulisi liian tylsää, niin meillä on tällä mokkapulla. Sitten vähän uunissa vähän makkaraperunoita. Namskista. Kato nyt, Hessukin tykkää. Tykkäätkö Hessu? Hessu tykkää makkaraperunoita. Kyllä. Me tehdään vähän juomaa. Elikkä perinteistä piimää luvassa. Piimää jokaiselle tarjolla. Ja ei mitä tahansa piimää. Energiapiima. Nyt sinä paljon enemmän energiaa. Heti kun siellä lataa väriä, että ne energiaprosentti menee ihan 500. Mä luulen, että se menee kuin enempää. No, ainakin miljoona. Elikkä siis tänään siis syödään vähän makkaraperunoita ja sitten myöhemmin vähän mokkapalaa ja... Eiku mokkapullaa! Mokkapullaa siis niin. Sori. Eikä se ole hirveän kallista ruokaa tehdä. Olisiko 3 euroa varmaan maksimissaan maksanut? Sä oot vähän heittiä viime videossa. Kyllä se oli kyllä. Henkasta ei hirveästi tykätty, jos katsoo vähän viime videon kommentteja. Mutta no, Henkka on selkeästi suosittu, joten mikä syynä? Sen täpeteron perun halusin takaisin. Nyt tulee vähän ruokaa ASMR. Mä syön tässä makkaraa. Ai että, mikä kaikkea tää mokkapala? Mokkapulla! Mokkapulla, anteeksi, niin. Sori, unohtuu aina. Here is coming! Mokkapullaas! Hei, tässä ne mokkapullat. Vähän nomparelle, mutta ei siinä. Puolet tästä pöydälle. Nyt pistetään testiin. Mokkapala. Vittu, nyt tuli syliin kaikki. No niin. Pikkusen kuin hyvää pullaa, ihan oikeesti. Ja nyt tähän loppuu vielä mokkapulla ASMR. On hyvää. Antakaa MP koko setistä. Mä ainakin sanon sitä 5/5. Söisin kyllä lisää. 6/5. 6/5, huhhuh, Henkka. Hessu, sun MP. Hessu, kerro MP. 7/5, Hessu kyllä ihan OG. Niinku mokkapala ja... Mokkapullaa!